Hei, hyvää päivää. Vähän rupaatellaan tässä ja samalla tässä vähän ropsottia. Ropsottia tuota väristelen tuolla ja tuota... Eilen tuli kaava ensimmäinen kuva. Instagramista, voi käydä Pottukora Instagramista kahtomassa kuvaa, mutta en minä sitä videota tästä yhdestä kuvasta vielä tiedä, että se alkaa pikkuhiljaa. Viikko kaksi. Se ruppee tästä koko ajan, se alkaa se kuva tähän niin tulla, niin ja ei loppu se kaavan mä, kun se tässä alkaa ne, se ralli, että se on aika kankkee, vielä aika kankkee se kala, että ei ihan parhaalla vielä oo otilla. Eilen tuli pari tälliä ropsottiin muuten, niistä minä saan Mikado Furiolla se. Furiolla saan sen kalan ja tuota, sitten ropsotti, tuli pari tälliä. Minä laitan nyt tuohon ropsotrikki, niin kolmen haaran tuohon selkeen kiinni. Kun se saattaa tähän nyt, kun se keväällä, kun se on tuo kala vielä, niin vähän kankkeen olonnut, niin saattaa silloin tuohon keskelle lyö, että se tuohon piehän lyö, niin siihen voi kolmen haaran keväällä laittaa. Mutta ei sitä oikeastaan sitä myöhemmällä, kun se alkaa kunnolla räpsimmä, niin ei tarvi ennen sitä kolme haaroa olla. Mutta alaako kevyvästä. Vielä kun on vähän vilipossa. Ja. Ei tässä sen kummasempaa. Minä olen tilannut tuossa moottoriöljyt, että peräöljyt tuohon moottoriin, niin minä ensi viikolla vaihan ne öljyt, tästä minä laitan moottorin paikalle. Ja tuota, tarrat siihen tullut jossain vaiheessa, mutta ne kerkii nyt kiinnittää milloin vaan. Ja tuota, näin nikkesi, mutta venne, että tähän nyt ei tarvi, että vielä lähtee tuossa, kun järvi ei ole kunnolla sulakka. Että kyllähän minä tässä nyt sitten pörrejä, ja sitten kun tullut kaikuluottaa vielä, niin humminpörtin kaikuluottaan tullut, niin ruvetaan sitä sitten testailemaan. Niin pitää tässä luodata sitten, että missä ne jysäyttää ne kalat. Ja näin nikkästi. Ja. Eikä siinä sen kummasempaa. Sitähän minä tiedän sitten venneestä, kun se on täysin nyt varusteltu sitten, niin esittely. Tarkemman esittely ja mitä sillä on ja kaikkea muuta. Ja näin nikkästi, että jokuhan toivoo sitä veneen esittelyä, niin tehdään se sitten, kun se on varusteltu täysin. Kaikki on valaammina, niin sanotusti. Ja sitähän joku toi, että voinko minä tehdä video, että mitä se minun työ on. Voinhan minä joskus mindeitin, että niin kuin tehdään mindeitin, että minkälainen se minun työpäivä on, mutta lyhykäisyydestähän se minun työ on sitä. Minä olen niin sanotusti kentällä. Minä olen Laajärven kartanolla töissä. Minä tiedän niin sanotusti, voi kuhtua kenttätyössä. Minä olen käyn kalassa. Tien niitä videoita. Esittelen tuotteita, markkinoin tuotteita. Näytän miten ne toimii, kaikkea semmoista kalastukseen liittyvätä. Messulla on mukana sitten isoimmilla eräämessut, kaikki tämmöset ja siellä on tuota kansa sitten näyttämässä tuotteita ja myymässä tuotteita ja näin edelleen. Teikkaat sinä sen kummasempaa. Siinä kai se lyhykäisyydessä on, mutta suuri osa siitä on tätä kalastus materiaalin tekko VK-Storen kanavalle, omalle kanavalle ja tuota näin nikkästi. Että esimerkiksi Golden Angeloja, niin mitä nyt ne Golden Aimikaadon kelat on, niin minähän on kolmatta vuotta niitä testannut ja sanoo, että jos minä olen kaavessa, niin sillä on yksi kaas, niin 800 tuntia sillä nakeilu ja siinä ei mitään ongelmata ollut, niin se on niin semmoista vähän testiä, että mitenkä se niin siinä kunnon käytössä toimii se kela. Ja tämä Mikado uusi Black Crystalin kela, niin just täysin alumiinirunkoinen kela ja tuota, japanilaiset keraamiset, nuo laakerit sun muut, niin se pitäisi olla aika
kestävä, kyllä Blackstoneekki on kestävä, mutta tässä niinku komponenteissa tuossa menty askel eteenpäin tämä Black Crystalin kohdalla. Ja tämä on niinku hiljainen, että hirmu hiljainen tämä kela. Mutta eihän itse asiassa monesti kelasta kuulu ääntä, että mulla kun joissa videossa on kuulunut semmonen surinen, se kuuluu siimasta. Siimasta semmonen iä, että kun jotkut siimat on hiljaisempia ja jotkut äänekkäämpiä, että niin sehän vink, vähän semmonen ihme, miskä sitä ääntä kuhtuukaan semmonen. Ihme iä aina kuuluu, niin se kuuluu melko monesti sitä siimosta. Joo, ei oo tänä päivänä kuhani niin merkkiä antanut. Kyllä niitä on tässä ihan niinku 100% varmasti. Mutta milloin se niinku ruppee niin sanotusti otti pieni, niin sitä ei tiedä. Silloinhan myös siihen yhteen blokkiin se haaki suotti, mutta se tuli kyllä ihan puskien takkoon, mutta niin se on tuo kuhaakki, että saattaa yhtä äkkiä. Tää kannattaa tuota ropsottikin, niin se voi olla tuossa ihan täysin välillä paikalla ja sitten voi väristellä vähän siinä, niin se suottaa sitten yhtä äkkiä sieltä. Tärppästä. Sehän tuli eilen niinku sanottaa, kun minä ensin heittelin tuota forveita tuossa. Minä voin nähdä, että se tuosta forvesta tuo, että samalla tulilla tässä, niin minkä mitenkä forveihin saa sen niinku se tehtyä semmoisen riki. Minkälainen on niinku hyvä tuossa forveista tehdä semmoinen riki, niin tällähän viime keväänäkin kuhia tuli tällä samalla se systeemi. Tämä on sinällään monipuolinen perho tämä Forve. No, Forve, sehän on nimikki, 4 tyyliä sillä on. Tästä pystyy tekemään monenlaisia variaatioita. Elikkä tuossahan mulla on, tuossa kun on viehenlukko. Viehenlukko on tuossa. Ja se tämä Forven pää kiinnitetään tänne viehenlukon yläpuolelle. Tämä niin kuin toimii painon tiellä. Ja tuota sitten siimapätkä, siitä tehdään tapsi, eli siimapätkä ja tänne siiman päähän kiinnitetään sitten tämä perho. Perho on tällä siiman päässä. Ja tuota niin se tapahtuu silloin tämä systeemi sitten, että tämä paino, se menee ensin pohjaan ja tämä perho-osa tiellä, niin tämä tullaan sitten leijuu perässä. Paino menee ja sitten perho tullaan sitten leijuu perässä, niin se ottaa siihen aika hyvin. Katsotaan sitten, kun se alkaa kunnolla olemaan, niin kuin tuo kuhaakki, kun se alkaa tässä aktivoitumaan kunnolla, niin minä näytän, että mitenkä se siihen napsi. Tässä mulla on kamisori Sander-vapa. Yksiosainen keppi on tämäkin. Ja tuota, on hyvä. Tuntuma on tuossa niinku järkyttävää tässä vapaassa. Mutta tykkään tuosta uudesta Spintupeen Prostakin kyllä. Mikado Spintupeen Pro vasta, että
Aivan loistava. Tässähän mulla asti on taas Blackstonen kelaa tässä setissä. Blackstonekin on hyvä, kestävä kela. Ei ole senkään kanssa ollut, että muutama tunti on tullut silläkin kelalla heitetty. Katsottapa, että olisiko se tuolla välissä se kuha nyt. Elikkä tässä heti kun siima löystyy, niin silloin on pohjassa se paino ja silloin voi tehdä pari kellasta. Vähän ihan niin kuin jikityylillä. Teikkö se yksi tai kaksi kellasta, kun näkyy tää siima. Ihan kuin olisi kuule pikku tärppi ollut tuossa. Nämä yksiosaiset vavaat, niin se on niin herkkä tuo tuntuma, että sen tuntuu se ihan pikkusen, vaikka se niinku vaikka kiiski nykäisis tuohon, niin se tuntuu niinku ihan kaiken toiminnan, mitä tulla pohjassa, vaikka se nokalla käreillä pikkusen hipasis tuota viehettä, niin sen tuntuu. Ja että semmonen pikku ihan ollut tunnu, että joku pikku nykäisy tuli. Joku pikku nykäisy kävi tuossa. Mutta se on nyt, kun se on alkukevästä tuo kuha, niin se saattaa vähän näperittää, kun se ei, silloin kun se ei kunnolla ota vielä. Niin. Mutta eilen oli se yksi hetki, kun se vähän otti. Mutta se ei ollut kuin se pien hetki. Joo, ei se nyt ota kyllä. Kyllä. Mutta eipä tässä tämän kummoisempia, lopetellaan näihin kuvia ja tunnelmiin ja jatketaan harjoituksia.